lauantai-päivää kaikille ja tervetuloa Kalevan Liven seuraajat myös siellä Kalevan verkkosivuilla tänne Iin Raasakko-koskelle seuraamaan tämän 24 vuoden tukkilaiskisoja. Kisojen avaussanat suorittaa Iin urheilijoiden järjestävän seuran puheenjohtaja Väinö Klasila. Väinö, ole hyvä. Vietämme tänä vuonna Iin 650-vuotisjuhlia. Raasakkakosken tukkilaiskisa perinteet eivät ulotu kyllä läheskään niin kauaksi historiaan, vaan tuonne 50-luvulle. Näistä kisoista voidaan jo hyvinkin puhua perinnetapahtumana. Tukkien uittaminen jokia pitkin tehtaisiin ja laivoihin vastattaviksi ulkomaille on jäänyt jo kauaksi historiaan. Niiden aikojen perinne kuitenkin jatkuu näissä Raasakkakosken tukkilaiskisoissa, joita Iin urheilijat on ansiokkaasti hoitanut. Talkoolaisporukan voimin suuret kiitokset kaikille näihin talkoisiin osallistuneille ja seuran yhteistyökumppaneille. Ja tervetuloa toivotukset teille kaikille, jotka olette tulleet katsomaan tätä perinnekisatapahtumaa. Tervetuloa. Kiitoksia Väinö Klasila, Iin urheilijoiden puheenjohtaja. Ja sitten kisojen avauksen suorittaa kansanedustaja Juha Hänninen. Ladies and gentlemen, hyvät ystävät, sisaret ja veljet, kilpailijat, talkooväki, minulla on suuri ilo ja kunnia tuoda tähän arvokkaaseen hetkeen valtiovallan tervehdys ja avata tämä kilpailutapahtuma ja toivottaa myös omasta puolestani kaikki teidät tervetulleeksi tähän ainutlaatuiseen tapahtumaan. Ja aivan valtavan hieno asia, että aurinko rupesi paistaa. Joku epäili tuossa, että täällä vettä sataa, mutta sehän ei ole totta. Meillä on hyvät suhteet tuonne yläkertaan. Tämä ainutlaatuinen tapahtuma tuo meidät yhteen nauttimaan luonnon tarjoamasta upeasta näyttämöstä ja toistemme seurasta. Yhteen tuleminen, yhdessä oleminen ja yhteisöllisyys, se on sitä parasta syrjäytymisen ehkäisyä, eli olette aivan erinomaisessa paikassa juuri nyt. Täällä pauhaavan kosken keskellä voimme kokea jännittäviä hetkiä, ihastella taitavia kilpailijoita ja samalla ymmärtää veden valtavan voiman ja kunnioittaa sitä. Tänä vuonna Iin kunta viettää 600-vuotisjuhlavuotta. Iin on siis selkeästi vanhempi kaupunki, kunta, kokeneempi kuin Oulu. Eli Oulu oli vähän reilu 400 vuotta vain vanha. Ja kerrottakoon jo tässä vaiheessa, kun tuossa paidassa lukee Oijärvi ja postinumero, johon voi miehen palauttaa sitten, jos näyttää, ettei tiedetä mihin laitetaan menemään. Niin sieltä Oijärveltä minä olen kotoisin, lapsuuteni ja nuoruuteni siellä viettänyt ja siitä asiasta olen aivan erityisen ylpeä, eli Iin Oijärveltä olen lähtöisin. Iin kunnan juhlavuoden teemoja ovat kylät, virrat ja sillat. Virrat eli Iin läpi virtaavat joet ovat aina antaneet ihmisille työtä, elantoa, energiaa ja luontoarvoja ja elämyksiä. Tukkiuitto, tukkilaisuus, koskenlasku ja taiturointi tukeilla ulottuu kauas menneisyyteen, aikaan jolloin tukkilaiset olivat metsien sankareita. Silloin jokemme olivat vapaita ja virtaavia. Ne toimivat tärkeinä kuljetusreitteinä tukeille, jotka tukkilaiset taitavasti ohjasivat koskien läpi. Heidän työnsä oli elinehto monille perheille ja yhteisöille ja mahdollisti metsäteollisuuden kukoistuksen. Koskenlasku tukkeinen ei ollut vain työtä, vaan elämänmuoto, joka vaati sisua, osaamista, voimaa, rohkeutta ja suurta kunnioitusta luonnonvoimia kohtaan. Tänään me juhlimme tätä perinnettä ja kunnioitamme niitä,
jotka aikoinaan railasivat tietämme näissä samoissa kuohuissa. Tukkilaiskilpailut ovat säilyttäneet asemansa sukupolvien ajan, muuttaen elämän välttämättömyydestä jännittäväksi urheiluksi, jossa mitataan taitoja, voimaa, rohkeutta ja tiimityötä. Tämän päivän kilpailu ei ole vain nopeuden ja taidon testi, vaan myös juhla luonnon kauneudelle ja voimalle. Toivon, että jokainen teistä löytää tästä päivästä iloa ja inspiroitumista ja ennen kaikkea virkistystä ja turvallisuutta. Kiitän kaikkia järjestäjiä, vapaaehtoisia ja tukijoita, jotka ovat tehneet tämän päivän mahdolliseksi. Ilman teidän panostanne ja intohimoanne tätä upeaa tapahtumaa ei olisi. Muistakaa, että jokainen matka alas koskea on voitto ja jatkumo pitkälle perinteelle. Aloitetaan tämä päivä ja tämä jännittävä päivä ja annetaan Kosken pauhun kertoa omaa tarinaansa. Olkaa turvallisella mielellä, nauttikaa jokaisesta hetkestä ja antakaa luonnon näyttää voimansa. Toivotan teille kaikille terveyttä, rauhaa, rakkautta ja virkistävää kesää. Toivotan erityisesti kaikille kilpailijoille onnea ja menestystä ja hyvää kilpailupäivää kaikille. Ja näillä sanoilla avaan tämän tukkilaiskilpailun. Kiitos. Kiitoksia Juha Hänninen. Tähän viereen on saapunut myös kisojen se osaavampi kuuluttaja, juontaja Eero Alaraasakka. Eero, sinä olet soittanut äsken yhden puhelun. Joo, kyllä. Tilasin 106 kuutiota vettä tuohon, että päästään kisaamaan Sauvontaan ja Koskenlaskuun. Eli pian rupeaa tuo vesi nousemaan ja eilen kokeiltiin, oli eilen harjoitukset ja kokeiltiin, että 106 kuutiota on sopiva määrä, niin tuo kunnon vene pääsee tuonne ylös menemään sitten, kun viiää laskijoita tuonne kisaan, niin ei käy kiviin. Ja kuinka kauan kestää, että tuo vanha uoma alkaa virtaamaan täydellä teholla, mitä olet tilannut? Varmaan 10 minuuttia, koska tuo alempi suvantokin täytyy täyttyä, että saadaan tuo koski kaikille tasapuoliseksi. Että kyllä siinä se 10 minuuttia menee ennen kuin niin se on, kun 106 kuutiota on niin kuin täysillä, tulee joka paikasta samanlainen. Sinä olet, Eero, asunut pitkään tässä uoman törmällä. Muistelepa hieman nuorempia aikojasi ja kuinkahan monta kertaa monet kilpailut tässä Iin historiassa kaiken kaikkiaan tukkilaisissa on vietetty tai saati sitten tässä vanhalla uomalla? No joo, minä olen tässä syntynyt vuonna 1954 täällä kylällä ja täällä on 30 asukasta, kymmenkunta talua ja tämä on pikkusen erillään muista. Ehkä me ollaan pikkusen jäljessä sivistynnistä, mutta kuitenkin täällä asutaan ja tämä on ihan hyvä kylä. Ja tämä koski oli vielä vapaa vuonna 1969, kun järjestettiin viimeiset kisat Vapaanjoen aikana. Mutta 50-luvulla on ollut tukkilaiskisoja myös 60-luvun alussa. Ja silloin oli vähän erilainen koski. Tukit oli helppo ottaa tuolta ruuhkilta, mitä oli tuossa joki täynnä. Ja tuolta ylempää laskijat lähti, ei ollut tuota pohjapatoa silloin haittona. Ja yleisöä oli tosi paljon ja muistan yhden ilmoituksen kun näin, niin junilta oli myös linja-autokuljetukset. Että täällä oli ihan hyvä show silloinkin. Ja nyt näitä uudemmanlaisia tukkilaiskisoja on järjestetty 2003 taisi olla ensimmäiset ja tämä vieressä oleva herra Lasila niin oli siinä niin kuin alakuun panija, oli itsekin mukana ja Tervosen Pertti täytyy mainita, Tervosen Pertti oli kans siinä hommassa mukana ja ne oli jännä, että onnistuiko meidän ensimmäinen kisat. Tosi hyvin onnistui ja täällä sitä ollaan ja laskijoita oli silloin enämpi, nyt on pikkusen vähempi laskijoita, mutta homma kuitenkin onnistuu ja tämä on vanha uoma ja nyt siellä rupeaa vesi nousemaan 106 kuutiota ja Iijoessa meni tällä hetkellä noin
170 kuutiota, että vähän yli puolet IOV:stä menee nyt tässä uomassa. Ja ennen vanhaa tässä meni puut ja oli ruuhkia aika paljon tässä koskessa ja oli kovaa koski tällä kohdalla. Että siinä aluksi. Kyllä, jos käydään tätä tämän päivän ohjelmaa vähän tarkemmin läpi, niin kello 13.15 alkaa sauvonta. 14.45 on sitten koskenlasku ja heti koskenlaskun perään suoritetaan palkintojen jakoja. Kaleva Live on myös sitten mukana ihan tuonne palkintojen jaon loppuun saakka. Mutta jäädään odottelemaan nyt tässä vielä, että virtaus voimistuu. Sanoit, että 106 kuutiota tulee vettä ja kun tuo on saavutettu, niin sitten palataan tarkemmin vielä sauvontaan ja kerrotaan vähän, että mistä sauvonnassa on kysymys. Nyt uoma virtaa ja täys on päällä ja me etenemme ohjelmassa siten, että sauvonta on meillä on 2 sarjaa sauvonnassa. Ensiksi miesten sarja, jossa on 4 kilpailijaa ja sitten yleinen sarja, jossa on 2 kilpailijaa. Ja tuolla alhaalla kilpailijoiden suorituksia seuraa kilpailijan tuomari Risto Alaraasakka ja Risto sitten aina jokaisen suorituksen suoritus kilpailijalla ollut hyväksytty. Mutta Eero, mikä on sauvonnan idea? No, sauvonta oli koskilla tärkeä ominaisuus. Piti osata sauvua, koska täällä ei pystynyt soutamaan. Oli koskia joka paikassa. Muutamissa paikoissa oli niitä suvantoja, siellä pystyi soutamaan melolla, mutta täällä pystyi vaan sauvomaan. Koko tämä alue, mitä nyt näette, niin ei täällä ollut mitään mahdollisuutta niin soutaa. Sauvoja on semmoinen, joka sauvoimella pukkaa venettä ylöspäin ja koko ajan täytyy tämä veneen kokka olla niin ylös suuntaan sitä virtaa. Jos päästään pikkusenkaan sivuun, niin silloin se on menetetty se vauhti ja joudutaan hakemaan jostakin allalta uudestaan vauhtia. Ja se on vähän semmoinen taitolaji. Mäkin olen tässä koskella sauvunut 60-luvulta lähtien ja ehkä se jollakin lailla on verissä. Minut määrättiin tuohon myös sauvontaan osallistumaan ja ajattelin, että jonkunhan se on pakko olla viimeinenkin. Mutta se on ihan tuttua homma ja mä pystyn vaan sauvomaan oikealta puolelta. Että vasemmalta puolella mun on turha yrittää, se on ihan uutta hommaa. Että oikealta puolella vaan pystyn sauvomaan ja mielestäni aika hyvinkin osaa, mutta kun nämä osaa vielä vähän paremmin, nämä, jotka täällä on harjoitellut aika paljon, niin näette sen sauvomisen ja jotkut pääsee myös vaikka tuolle metsäkoneelle asti, jos haluaa parhaimmat sauvojat, mutta mulla ei ole mitään mahdollisuutta. Hyvä, että pääsen tuonne merkkiin, mikä on tuo keltainen merkki tuolla lippu. Ja kun sauvoja menee sinne ylös tuon lipun tykön, niin sauvoimella täytyy koskea siihen pönttöön, mikä on se lipun alapuolella. Ja tuolla puolella jokia on sitten mies, joka nostaa lipun, kun siihen on koskettu. Ja sen jälkeen sauvoja voi sitten kääntää tuonne virtaan sen veneen ja meloa alas. Ja täytyy kiertää tuo pönttö, mikä on tuolla alhaalla. Ja siitä otetaan se aika, kun on mennyt tuon pönttö ohi. Että normaalisti uitomiehet sauvoi niin, että oli 2 sauvoja ja 2 keksimiestä.
että 2 sauvojaa pystyi paremmin pitämään sitä venettä niin suunnassa. Ja ennen vanhaa, kun ne sauvoi täältä ylöspäin, jopa tuonne Pudasjärvelle ja Venäjän puolelle asti, niin se on ollut raskasta hommaa. Ja varsinkin nämä alapuolen kosket, Raaskakoski ja Pajarinkoski, olivat kaikkein hankalimpia sauvoja. Semmoista. Eilen illalla, kun harjoiteltiin täällä, niin mä huomasin, että sä pikkusen niin kuin salassa vai vihkaa kävit tuossa harjoittelemassa tai testailemassa sauvontaa. Oliko eilisiltana vai tänä aamuna tämä into lähteä kilpailemaan sinulla? No en mä osaa tuohon oikein sanoa, mikä se on, mutta kyllä ihan kilpailijoita täytyy olla ja minä uhrauduin sitten. Ihan mielenkiintoista käydä kokeilemaan, että miten siinä pärjää. Meillä on ikämiesten sarja ensimmäisenä ja tuli ilmoitus, että siellä on kilpailijat valmiina. Meillä on Hannu Kettunen ensimmäisenä. Mitä tiedät Hannu Kettusesta? No Hannu Kettunen on savolainen. Se kotipaikka, mä nyt yhtäkkiä muista mikä se oli. Mutta kuitenkin metsurismiehiä, tekee taimikonhoitoja, risusavottaa ja ajaa myös pölliä metsäkoneella. Että kyllä se metsäpuolen miehiä on ja ollut aina näissä kilpailuissa, mitä täällä on ollut. Että semmonen lupsakka kaveri, savolainen, ja juttua kyllä piisaa koko ajan, kun sitä kuuntelee, niin ei lopu kyllä jutut. Ja hän on moninkertainen Suomen mestari monessa eri tukkilaislajissa ja järjestänyt myös itse tukkilaisnäytöksiä tässä vuosien varrella. Ja yleisöhauskuttaja kerrotaan hänestä. Mutta me olemme valmiina täällä ja toivottavasti sieltä lähtöpaikalta tulee sitten meille tieto, milloin kilpailija on valmiina lähtöön. Kilpailija lähestyy tuolla lippua ja lipun alla on muovitötsä, jota hänen pitää koskettaa. Nyt viimeiset työnnöt, kaikkein raskaimmat työnnöt itse asiassa tässä vaiheessa. Virtaus on todella kova ja kun kosketus tapahtuu tuohon muovitötteröön, niin hän pääsee sitten aloittamaan paluumatkan ja siellä vielä pitää sitten kiertää tuo alla oleva muovitötterö. Näin tapahtui kosketus ja Hannu Kettunen pääsee sitten paluumatkalle.
Iin urheilijoiden puheenjohtaja Väinö Klasila, onko sinulla minkälaista tuntumaa muuten kuin järjestelypuolella koskenlaskuun? Eipä juuri. Poikasena laskettiin tästä alaspäin, kun mennään, niin semmoinen kuin hirsikarri. Se on semmoinen pienempi koski, niin siitä minä olen poikasena laskenut monta kertaa. Mutta tähän koskeen en ole uskaltanut ikinä tulla. Ja Hannu Kettusen aika tulee tuota pikaa meille tietoon. Odotellaan vielä tuolta ja näin se tuli. 2.57 on nyt pohja-aika. Kun te Väinö 2003 vuonna lähditte sitten pienemmällä porukalla miettimään tukkilaiskisojen saamista tänne Iihin uudestaan, niin olisitteko uskoneet, että näin pitkä perinne ollaan kohta taas 20 vuotta menty jo kisoja lähes vuosittain? Miltä tämä sinusta näin jälkikäteen nyt tuntuu? Ei sitä silloin kyllä tullut ajateltua sen kummemmin, kun pantiin käyntiin, mutta perinne on jatkunut ja tulee ilmeisesti jatkunut vielä pitkään. Kyllä. Seuraava kilpailija on numerolla 208 Timo Uusiportimo. Timo Uusiportimo on siis seuraava kilpailija tässä ikämiesten sarjassa ja näin hän lähtee matkaan. Ranuan kuuluisaa koskenlaskija sukua toisessa polvessa ja Uusiportimon perhepiirissä on useampikin tukkilaistaitaja. Vyöllä on monia Suomen mestaruuksia ja ammatiltaan Uusiportimo on ollut metsuri, ikimetsien metsuriksi sanottu. Timo Uusiportimo Ranualta.
Ja nyt jäädään oottelemaan Uusi-Portimon aikaa. 2.57 on Kettusen pohja-aika. Ja Uusi-Portimon aika 2.24. Sitten seuraava kilpailija astuu veneeseen ja lähtee tuonne lähtöpaikalle. Pauli Ylitalo. Ja Pauli Ylitalo ioi viimeisimpiä kymppejä. Viimeinen kymppi. Uitto Savottojen kuningas menneillä vuosikymmenillä. Uitossa jo nuoresta nassikasta lähtien. Ja jos Ylitalolta mennään kysymään mestaruuksien määrää eri lajeissa, niin ei varmaankaan ihan heti muista. Pitää jonkunlainen laskusuoritus tehdä, mutta Pauli Ylitalo siis seuraava kilpailija. Jos vielä vähän kerrotaan tässä samalla, kun Pauli Ylitalo on tuolla matkalla, niin sauvonan sääntöjä. Eero Alaraasaka niistä tuossa kertoikin jo parikymmentä minuuttia sitten, mutta otetaan vähän kertausta. Sauvonta pitää tukkilaissääntöjen mukaisesti olla aina virtaavassa koskessa edestakaisena matkana. Ja sauvonnan suoritusajaksi on määrätty säännöissä 2-15 minuuttia. Eli voi olla todellakin pitkä matka, jos niikseen halutaan.
Ja sauvonta suoritetaan veneestä käsin aina koko matka sauvomalla tai osa matkasta sauvoen ja osa soutaen. Ja meillä tässä nyt sitten täällä Raasakkakoskella suoritetaan koko matka sauvoen. Ja järjestäjät antavat aina kilpailijoille veneet ja airot. Sauvoimet voivat olla sitten kilpailijoiden omia. Ja järjestäjien tehtävä on valvoa, että tasapuolisuus säilyy kaikessa suhteessa. Ja veneessä on vielä oltava sääntöjen mukaisesti aina äyskäri vahinkoja varten. Mutta nyt Ylitalo on saapunut maaliin ja odotellaan aikaa ja se on 1.56 ja Ylitalo menee johtoon 1.56. Neljäntenä ikämiesten sarjassa lähti kilpailemaan Eero Alaraasakka. Eero on tämän törmän poikia ja tämä koski, jos mikä on hänen kotikoskensa, tuttu ihan lapsuudesta saakka. Tosiaan tuossa eilen illalla, kun täällä suoritimme harjoituksia ja vettä myös tähän vanhaan uomaan laskettiin, niin Eero tuossa vähän salassa kävi harjoittelemassa ja jo silloin epäilin, että eiköhän vain ala kilpailemaan. Ja kaikille tiedoksi, että tuossa kahviteltan takana on poniratsastusta ja tällä alueella myös sitten kaikenlaista myyntitoimintaa ja tuolla infoteltalla on muun muassa lohen arvausta. Lohen painon arvausta. Yksi arvaus oli 3 euroa ja 2 vitosella. Eli kannattaa käydä siellä myös omaa tietämystään koettelemassa. Mutta Alaraasakan Eero on kohta kääntöpaikalla. Näin kopsautus tuohon muovitötteröön ja sitten veneen kääntö ja paluumatka, kunhan ei vaan Eero ihan joudu tuonne suurimpien aaltojen vietäväksi. Ja näin Eero laskettelee sitten kohti maalia. Ja tuossa Oili Kaleva kävi sanomassa, että voittaja saa sitten kalan mukaansa, että se ei jää tänne muiden suiden paistettavaksi. Eli ehdottomasti kannattaa käydä nyt sitten kalan painoa arvailemassa. Yksi arvaus 3 euroa ja vitosella 2. Ja näin Alaraasakka on maalissa nyt.
Ja Eero Alaraasakan aika 2.17. Näin meillä on ikämiesten sarja valmiina. Pauli Ylitalo on voittaja ajalla 1.56. Toiseksi äskeinen sauvoja Eero Alaraasakka 2.17. Kolmas Timo Uusiportimo 2.24. Ja Hannu Kettunen on neljäs 2.57. Ja sitten meillä on yleinen sarja, jossa on 2 kilpailijaa, Juha Julkunen ja Riku Pakanen. No niin, siellä yleisen sarjan kilpailija Juha Julkunen. Juha Julkunen on todella pitkän linjan tukkilainen täällä Raasakkakoskellakin menneiden vuosien aikana. Jos tuloslistoja lähdetään katsomaan, niin taitaa löytyä mestaruuksia vaikka kuinka paljon. Ja hän on tällä hetkellä kyllä eittämättä Suomen tunnetuin tukkilaiskisaaja. Savukosken urheiluspesiaali monessa muussa urheilulajissa myös tunnettu. Ja niistä mainittakoon vaikkapa umpihankihiihto, joka pojan laji, ja sitten ampumahiihto. Juha Julkunen näin paluumatkalla. Ja Julkunen on maalissa näin, ja nyt odotellaan aikaa. Numero
aika nyt. Eli 1.44 on Juha Julkusen yleisen sarjan toisen kilpailijan aika. Ja sitten meillä on Riku Pakanen toisena osallistujana. Riku Pakanen on lähtenyt sauontaan. Hän on myös pitkän linjan tukkilaisia Iijoen rannoilla ja Poikasena, Sumalla ja Ruuhkalla oppinsa ammentanut. Ja mestaruuksia on tullut eri toteen tässä sauonnassa. Ja onneksi olkoon Eero ikämiesten sauonna hopeasta. Onko sinulla Riku Pakasesta jotain salaista tietoa? Ei salaista, mutta Riku on ollut tuolla Kemijoen erottelulla aika paljon ja on myöskin Iijoen uitossa ja kovakuntoinen kaveri ja on tämän kilpailun ratamestari. Luovutin hänelle viime vuonna sen tittelin. Ja vaikka rata on kyllä pysynyt samanlaisena, mutta kuitenkin Riku harrastaa näitä lajeja ja käy kilpailussa kesällä monta kertaa. Nyt hän saavutti tuon paikan tuossa ja kääntää tuonne joelle. Normaalisti tuo melotaan alaspäin tuo vene, mutta meillä jäi ensimmäistä veneestä melaa pois. Niin sovittiin, että kaikilla on sama tilanne, että Sauvomella voi melua tuolta alas. Ja Rikulla menee ihan hyvin. Toivotaan, että se sekunnilla häviää mulle.
Juuripa näin, juuripa näin. Ja tuolla vastarannalla lippumiehen lippu heilahti suorituksen merkiksi, onnistuneen suorituksen merkiksi tuolla kääntöpaikalla. Ja nyt Riku Pakanen tulee maaliin ja odotellaan aikaa. Aika 2:01. Voitti sinut ainakin sekunnilla. Vähän enemmänkin. 2:01 on Riku Pakasen aika. Eli yleisessä sarjassa 2 loistosuoritusta. Ja siellä Juha Julkunen 1:44, Riku Pakanen 2:01. Ja Juha Julkunen on siis yleisen sarjan mestari. Ja siellä kilpailujen tuomari Risto Alaraasakka alhaalla. Heilautatko Risto kättä, onko meillä sauonta suoritettu? Kyllä on. Siellä. Mä katson, että se on tuolla. Onko meillä sauonta lajina suoritettu? On se nyt suoritettu, että kaikki on sauvonen. Sinäkin, Risto, olet tällä koskella nuoruudessasi paljon kilpailut ja vielä viime kesänä taisit olla tuolla, vai toissa kesänä, joka tapauksessa joitakin vuosia sitten. Joo, eli kerropa vähän omasta kisataustastasi. No joo, minun kisakausihan on alkanut silloin tässä oli vissiin ensimmäiset kilpailut joskus 2003. Niihin mä en osallistunut, mutta seuraavia. Siitä asti sitä on sitten piisannut, että parikymmentä vuotta. Mutta nyt sitten viimeiset oli silloin ennen koronaa ja nyt sitten en ole enää osallistunut. Mutta minähän aloitin aika ikämiehenä, kun mä ensimmäisenä kilpailussa olin tässä, niin mä olin täyttänyt jo 55 vuotta. Nuori mies. Että kyllä se sillä lailla. Silloin poikassahan tuolla oli Vapaajoki, niin sitähän sestottiin tuolla pitkin suantoja ja mentiin puulla noihin saariin. Ei meillä ollut aina venettä ja siellä se taito sitten kehittyi. Mutta me ei saatu tähän koskeen tulla, kun vanhemmat ei antanut luppaa. Siellä me varkain laskettiin tuolla vähän ylempänä Pikkukoskia ja siitäkin oltiin saada selkää vähän. Mutta nyt sinun tukkilaisura jatkuu kisatuomarina ja seuraavana meillä on sitten toisena lajina kohta koskenlasku, eikö vaan? Joo, koskenlasku alkaa nyt ja viiään tuolla venneellä nuo laskijat tuonne lähtöpaikalle ja sieltä sitten kone antaa tuon puun tuohon ja sitten kun mies on valmiina siinä puun päällä, niin lippu heilahtaa ja sitten siinä pitää olla, silloin kun lippu heilahtaa, niin pitää olla puun päällä seisollaan. Sen jälkeen saa sitten vaikka istuallaan laskea tuon kosken, mutta sitten maalilinjalla pitää olla puun päällä seisollaan, jos haluaa saada ajaa. Ja semmoset on nuo säännöt tuossa. Tuo välin saa kyllä mennä istullaan ja vaikka miten, mutta lähössä ja maalissa pitää seisoa puun päällä. Selvä. Kiitoksia Risto Alaraasakka ja vielä nyt kun Kaleva Liven lähetys on tähän suunnattu juontopuolelle, niin kerrataan nuo sauvonnan tulokset. Eli ikämiehissä voittaja oli Pauli Ylitalo ajalla 1.56. Toisena oli Eero Alaraasakka 2.17. Kolmantena Timo Uusiportimo 2.24. Ja Hannu Kettunen 2.57. Ja sitten yleisessä sarjassa voittaja
Juha Julkunen 1.44 ja toisena Riku Pakanen 2.01. Pakkola ja Kimmo Kärkkäinen ottamassa tukkeja vastaan niin, että laskijoille se niin sopivasti tuossa hollille. Ja siellä on kokeneita laskijoita. Yksi kaveri taitaa olla eka kertaa koskenlaskukisoissa. Ja tämä koskenlaskuperinnehän tulee siitä, että uittohommissa uitomiehet joutuvat välillä väkisellä olemaan tukin päällä ja se vaadittiin semmoinen taito, että ei tosiaan kastu uittohommissa. Uittohommissahan osa tosiaan kulki veneillä ja vetivät puita ruuhkista pois uittokekseillä ja osa kulki ruuhkia pitkin ja kukkas sieltä niitä puita veteen ja osa kulki rantoja pitkin ja sitten päästivät puita veteen ja niillä, jotka rantoja pitkin kulki, niillä oli monesti tämmöiset saappat, varret, riukuvarret, millä pystyi nivusiin asti nostamaan sen varren ja kävelemään tuonne kivikkoon vähän pitemmälle. Ja tässäkin oli semmoinen kymppialueen raja justiin tällä kohtaa, että Jakkukylän porukka hoiti tämä uittohomman tästä ylöspäin ja aseman porukka tästä alaspäin. Ja sitten uiton loppuvaiheessa niin tuli uitohännät. Hännät tuli joskus elokuun lopulla, joskus syyskuun alussa ja perkasivat tämän joen sitten puista puhtaaksi ja sitten kun erottelu oli käynyt puut läpi, niin kaikki laitteet purettiin joesta pois ja pantiin talvitelolle. Ja uittoahan tuli Iijoessaan kaikkiaan 3000 kilometriä uittoreittiä, mitä on käytetty joskus uitossa. Kauimmaiset tuolta Puolangan suunnasta ja Irni yläpuolelta Iijärven takaa vielä sieltä ja myös Kitkajärveltä on siirretty puita semmoisella hissillä tänne Livojoen puolelle ja Siurajoki oli kaikkein suurin tämä Iin sivujoki, sieltä kanssa uitettiin varmaan vielä 70-luvulla. Aika paljon tuli Venäjältä puita Kostojoelle. Kostojoella on isot lanssit talvella jäälle tekivät ja sieltä uittivat. Nyt kuuluttaja katsoo, että hommat. Kylläpä se näin on. Täällä tummat pilvet ovat saartaneet Raasakkakosken ja koitetaan saada kilpailijat mahdollisimman turvallisesti alas. Ikämiesten sarja sen aloittaa Hannu Kettunen. Ja Eero, mikäs meillä on nyt meininki koskenlaskussa? No niin, tuolla kun lähdette ja lyö lipun alas, niin aika lähtee juoksemaan ja minun lakkikin lähti juoksemaan. Ja saa sitten olla tukin päällä tai alla taas sivulla, mutta kuitenkin kun he tulevat maaliin, niin pitää olla puun päällä. Maali on tuolla, näkyy tuo keltainen lippu tuolla alhaalla, niin siellä on maali. Ja tässä melkein kaikki tipahtaa. Tässä koskessa tämä on siinä mielessä hyvää, aika syvää koski, niin tässä ei sillä lailla loukkaa ittiä, mutta saattaa kyllä jalka käydä kiveen tuolla jossain paikkaa. Ja tukkilaisilla täytyy olla jonkinlaiset kengät jalassa ja pitkät housut. Ja tuo savvoon on määrätty, että kuinka leviä se saa olla 7 senttiä. Nyt rupeaa tulemaan vettä tulvaluikuista ja Joo, ja kilpailujen tuomari sanoi, että toistaiseksi keskeytetään nyt kilpailu. Eli odotellaan tilanteen vakautumista.
No niin, nyt me aloitamme koskellaskun. Vettä tulee, mutta emme jää nyt enää odottamaan. Tuolla kilpailijat ovat lavalla sen verran kylmissään, että otetaan miehet alas koskesta vuoron perään ja ikämiehet aloittaa ja Hannu Kettunen on ensimmäinen kilpailija, eli Hannu Kettunen on eka kilpailija. No niin, tuossa alussa on vähän tasaisempaa, että siinä paremmin pysyy, mutta nyt Hannu meni jo istumaan tuohon. Se on moraalisesti vähän väärin, mutta on sallittua kuitenkin istua tuo pahin koski tuonne alas, mutta ei siinä pysty paljon vauhtia laittamaan lisää tuohon tukkiin. Kuitenkin nuo märkiä nuo kilpailijat, mutta olisi ne kastunut muutenkin tuolla joella, että ei siinä niinku tämä sade hankaloittanut yhtään. Ja nythän tietenkin rupeaa pian yrittää nousta puun päälle, se on aika vaikea nousta. Tuo on sestaksi sanotaan tuota puuta, mitä ne käyttää niin hyväksi tuossa tuo kepakko. Ja se saa olla 7 senttiä leviä ja jos meinaa saada vauhtia puuhun, niin alkaa sulle aika jo nousta tuohon puun päälle. Mutta ei taida taitua olla nyt siihen. Mutta maalin kohdalla täytyy olla puun päällä, jos meinaa niin ajan saada. Noin mennään ensin polville siihen puun päälle ja sitten yritetään tuosta hypätä siihen pystyyn. Onnistuneeko? Ei näy enää, mutta varmaan näkyy täältä screeniltä. Alahan jo nousemaan ylös sieltä. Tukkilaskisoja nykyään aika harvassa paikassa. Kuhmossa oli tukkilaskisat vasta ja Käylässä on viikon päästä, mutta en tiedä onko muita enää tänä kesänä. Mutta aika harvassa paikassa niitä on verrattuna siihen mitä on ollut esimerkiksi 60-luvulla, mutta vapaita koskia ei enää Suomessa ole juuri missään, niin on vaikea kisoja järjestää. Tuolta ajanotosta ilmoitettiin, että Hannu Kettusen suoritus oli hyväksytty ja aika 2.53. Ja sitten Timo Uusi-Portimo on seuraava kilpailija 2.08.
Tässä samalla kun Timo Uusiportimo tulee tukin kanssa alas, niin vieressäni on Pertti Tiri, joka on nuorena miehenä osallistunut tukkilaiskilpailuihin. Kerrotko Pertti vähän tarkemmin? No, ei ollut tukkilaiskilpailu, mutta meillä oli semmoinen nuorena poikana tapana tulla tänne Raasakkakosken yläpuolelle ja lähteä täältä kuvilla laskemaan. Ja jos oli hyvä muototuuli, niin laskettiin rautatiesillalle asti ja siellä sitten rantauduttiin, mutta sehän oli päivän kova työ. Oletko ollut seuraamassa tässä menneinä vuosina näitä nykyajan Raasakkakosken tukkilaiskisoja? Tämä on varmaan mulla joku 4. tai 5. kerta ja silloin ensimmäisiä kertoja kävin, kun tämä oli vielä vapaa joki. Ja nyt näissä tämmöisissä vähän omasta mielestäni tynkäkisoissa, niin tämä on varmaan toinen kerta nyt kun on käymässä. Mutta hyvä, että harrastus säilyy. Joo, mehän ollaan tiivistetty näitä lajeja johtuen siitä yleisöpalautteista, että tahtoo olla monituntisia, kun otetaan monia lajeja päivän ohjelmaan. Mutta nyt odotellaan vielä Timo Uusiportimon aikaa ja verrataan sitä Hannu Kettusen aikaan 2.53. Kiitos Pertti sinulle. Ja en tiedä jäikö sanomatta, mutta maali on siis tuolla alhaalla näkyy tuommoinen kauempana valkoinen lippu ja siellä kohdalla on maali sitten. Ja Timo Uusiportimon suoritus on myös hyväksytty ja aika 2.51. 2.51. Ja kolmas kilpailija on Pauli Ylitalo tässä ikämiesten sarjassa. Tosiaan screeniltä näkee hyvin tuo Paulin lähön tuolta. Pauli on taitava kaveri ja huomaat, että hän pystyy melomaan vauhtia tuohon puuhun eikä putua siitä huolimatta. Ja ilme on keskittyneen näköinen todella. Tulee hyvä aika varmasti hänellä, mutta hän on semmoinen kaveri, joka ei välttämättä tipahda tuossa koskessa. Tuossa katsotaan miten käy. Hän asuu Kuressa, tai Ylikuressa taitaa olla tarkempi paikka. Kun olen Iijoki Souvussa käynyt, lähden taas ylihuomenna, niin hänellä on siellä rannassa harjoittelupaikka, näkyy semmoinen puomi, jossa hän harjoittelee ja laskee koskia Ylikuressa. Eiköhän anneta kunnon aplodit Paulille tämän hetkisestä suorituksesta. Loistavaa. Iijoen uiton viimeinen 10 oli hänellä niinku tuo meriitti. 10 on semmoinen porukan johtaja. Vuonna 1988 loppui tämä uitto, niin silloin loppui 10 nämä hommat. Täältä screeniltä näkee hyvin nämä viimeiset metrit, kun hän saapuu kohta maaliin ja kuullaan Pauli Ylitalon aika loistava suoritus kyllä näissä olosuhteissa Pauli Ylitalolta.
Ja Ylitalolle voittaja-aika 2.34 ikämiesessä ja koskenlasku lajina. Pauli Ylitalo 2.34, Timo Uusiportimo 2.51 ja Hannu Kettunen 2.53. Sitten lähettäjän lippu on ylhäällä ja yleinen sarja alkaa ja Juha Julkunen, sauonnan voittaja, on radalla nyt koskenlaskussa. Tämä on kovakuntoinen kaveri, hiihtää vuodessa joskus 4000 kilometriä talvessa. Että kuntoa kyllä piisaa moneen eri lajiin. Ampumahiihto, umpihankihiihto, tukkilaislajit ynnä muut. Savukosken kaveri. Ja annetaanpa Juhallekin aplodit. Me näemme upeita tukkilaissuorituksia tällä hetkellä täällä Raasakalla. Juha Julkunen on siis radalla ja vielä 30 metriä tuonne Poijun linjalle matkaa ja täällä screenillä. Julkunen ehkä uskaltaisi laskea tämän Kukkolankoskenkin. Nymanin Pekka oli laskenut ja hän sanoi, että siinä tuli 2 laskua samalla kertaa. Ensimmäinen ja viimeinen. Kyllä, joo, tuolla ajanoton veneen näkyykin tuolla screenillä ja Julkunen taitaa olla ihan näillä hetkillä maalissa. Jaha, täällä tuli herra, joka sanoi, että minä uskallan kans laskea. Hannu Kettunen kävi kuittaamassa, että Kukkulankoski menee noin vaan. Ja Juha Julkusen aika 2.02. Loistava aika. Ja sitten yleisen sarjan toinen kilpailija Eino Matikkala. Eino Matikkala on 17-vuotias perinnetaitojen harrastaja. Teki ensimmäiset koskenlaskusuorituksensa eilen illalla. Harjoituksissa pari laskua. Hän on näissä kisoissa mukana vain tässä koskenlaskussa. Tosin nyt näyttää tulevan ja todettiin, että se on sallittua. Eino Matikkala tekee itse puuveneitä, on kaikessa suhteessa vanhojen taitojen harrastaja, vitsaksista aitaa, kunnostaa vanhaa taloa, on erämies ja savotta harrastaja. Ja nyt siis ensimmäistä kertaa mukana koskenlaskun kilpailussa Eino Matikkala. Mä tiedän, täällä Törmällä on pari kaveria, jotka suunnittelee ensi vuonna osallistuvat tähän kilpailuun. Mutta en tiedä mitä ne nyt ajattelee, mutta kannattaa harjoitella tuolla Tyynellä ensin enemmälti ja tulla se tänne, mutta tosi hyvä, että tämä kaveri uskaltaa tulla tänne laskemaan. Jos hän pääsee vielä puun päälle, niin hän saa ajaa ja se on tosi hyvä.
Kyllä, aivan loistava. Loistava homma. Nyt vain toivotaan sitä tukin päälle pääsyä. Ja tuolta ajanotosta ilmoitettiin, että Eino Matikkalan suoritus on hylätty, mutta Eino Matikkala on vielä ansainnut yleisöaplodit tästä urhoollisesta suorituksesta. Kisasuoritus on nyt sitten takana ja tästä ura urkenee. Seuraavaksi radalle tulee kilpailija 207, Riku Pakanen. Ja kisojen sihteeristölle voisi todeta, että on ihan hyvä tuoda sitten palkintojen jakoja varten puhtaaksi kirjoitettu lista tästä. Ainakaan kuuluttajalistasta ei ole enää takeita, että miten palkinnot jaetaan, jos tämän varassa on kisasuoritusten arvottaminen. Eli toivoisin sitten, että sihteerit toisivat tänne kuuluttamoon listat puhtaaksi kirjoitettuna. Kiitos. Nyt on Riku Pakanen siis matkalla. Joo, Riku Pakanen on varma laskija ja kyllä melko varmasti putoaa myös tuossa koskien kohdalla, mutta pääsee tukin päälle takaisin. Ei tipahtanut, näin se meni hyvin. Aivan loistava on myös Riku Pakasen suoritus. Nyt yllähti. Tämä Raasakkokoski on aikoinaan ollut, täällä on saksalaiset käynyt kalastamassa ja tästä se nimikin tulee. Ras on nopea saksaksi ja Ekka on mutka virrassa ja Rasekka-nimi on ollut vanhassa kartossa tällä kohdalla ja sieltä se Raasekka-nimi juontuu. Tässä oli ennen hankalampia paikkoja, oli tuo Vipukallion nokka, se on räjäytetty pois ja samoin tuolla metsäkoneen alapuolella pari nyppylää, ne on räjäytetty pois siitä 1200-luvulla. Ei räjäytetty, vaan poltettu ja kuumennettu ja pantu vettä päälle, niin ne on hiljalleen lohkaistu pois siitä edestä. Ja Riku taitaa olla pian maaliin tulossa ja tukin päällä. Kyllä, ja Eino Matikkala, jos olet kuulolla,
Eino Matikkala, niin tuletko käymään täällä sitten kuuluttamossa, niin kuulostellaan vähän sinun tuntoja ensimmäisestä koskenlaskukilpailusuorituksesta. Ja kohta saamme Riku Pakasen ajan ja sitten meillä on vielä jäljellä yksi kilpailija, iiläinen Janne Paakkola. Riku Pakasen aika 2.48. Ja nyt sitten Janne Paakkola. Juha Julkusen aika tällä hetkellä yleisessä sarjassa 2.02. Ja Riku Pakasen 2.48. Ja Eino Matikkalan suoritus oli hylätty. Ja nyt sitten viimeinen kilpailija Janne Paakkola on lähtenyt. Janne on I-metsätyön taitaa olla toimitusjohtaja. Ja tämä on I-metsätyön metsäkone, mikä tuolla on tuo Ponsse. Ja se on ihan pakasta veetty uusi kone. Ja Janne näkee koko ajan kotipihalle. Kotipiha on tuolla toisella puolella jokia tuolla alempana. Tuo talo, Jannen koti. Että ei hän taida nyt joutaa oikein katselemaan sinne kotia päin. Nyt hän katselee noita kaloja, mitä tuolla on tuolla joessa. Ja eilen illalla Jannen poika Väinö Paakkola jännitti tässä allekirjoittamassa muun muassa isän suorituksia ja kommentoi aika suorasanaisesti välillä. Onko Väinö kuulolla? Väinö, voit tulla käymään täällä kuuluttamossa. Ja ihan viime metreillä Janne Paakkolakin pääsi tukin päälle ja aika ilmoitetaan ihan tuota pikaa.
Ja Janne Paakkola on aika 3.17. Ja yleisessä sarjassa voittaja Juha Julkunen 2.02. Riku Pakanen toinen 2.48, Janne Paakkola 3.17 ja sitten neljäntenä Eino Matikkala. Valitettavasti tässä on muutamia sairastumisia tullut näihin kilpailuihin ja muutamia poisjääntejä muustakin syystä ja kilpailijoita oli tänä vuonna vähän vähemmän, mutta me näimme, Eero, aika hyviä suorituksia koskenlaskussa. Joo, kyllä nämä monta etäviä kavereita ja niitä on vaikea mennä voittamaan, mutta tuolla Törmällä kun katselen, niin siellä on muutamia, jotka haluaisi ensi vuonna osallistua, niin ei muuta kuin sitten harjoittelemaan vaan ja saadaan uutta verta tähän hommaan. Ja jos siellä Kaleva Liveen katselijoissa olisi sellaisia, jotka ovat kiinnostuneita, niin ei mitään muuta kuin nyt harjoittelemaan ja ensi kesänä heinäkuussa sitten tänne, tai kesäkuun lopulla heinäkuussa siinä taitteessa, niin kilpailemaan. Kuinka paljon se muuten vaatii harjoittelua? Meillä oli Eino Matikkala 2 harjoittelulaskun mies täällä tänään. Vaikea sanoa. Tässä kävi yksi japanilainen harjoittelemassa yhdelle kanavalle teki ohjelmaa, missä oli 30 miljoonaa katsojaa ja se oli niin semmoinen ympäri maailmaa kävi erikoissa kisoissa ja hän pysyi sen pari sekuntia alussa pystyssä, mutta kun harjoitteli päivän 2, niin pysyi aika hyvin jo. Eino Matikkala on nyt tässä haastattelussa. Eino, olet myös Kaleva Liven lähetyksessä ja sinä olet nyt sitten elämäsi ensimmäisen koskelaskusuorituksen tehnyt. Mitkä ovat tunnelmat? No, kyllä se vaan pyörii tuo tukki. On se ihan mukavaa ja jännittävää toki, mutta tuossa vähän ehti kylmä tulla vaan, kun sateeli vettä. Niin kyllä minä uudestaan lähden. Hyvä juttu. Nähdäänkö sinut ensi kesänä sitten täällä Iissä uudemman kerran? Saatan minä tulla. Kyllä, sitä toivomme. Kiitoksia Eino, sinulle menee laittamaan kuivaa päälle ja kohta on palkintojen jako sitten molemmissa lajeissa, sauonnassa ja koskenlaskussa.